Joo. Tuossa etsiskelin noita nostoketjuja, mutta enpä vielä löytänyt. Mä tiedän, että mulla on kaksi ketjua vielä olemassa jossakin. Mutta täytyy ottaa vielä tämä pois. Se on tuossa vähän arka. Nuo anturit siinä, niin näkee samalla tuon tiivisten jutun tuosta. Tai mitä tässä oikein on kyhätty. Tuossahan on tietysti paineet karannut jonkun verran, kun ei ole tuo tiivistä ollut niin kuin pitäisi. Mut joo, mä nappaan sen irti, niin nähdään vähän. Joo. Eli mä otin tuon kannen pois. Sitten tässä havaitsin, että kun tässä oli pultti, tuossa onkin tuo mittarille menevä liitäntä. Ja tässä on ollut pultin kiinnitys. Ja nythän tämä on vuotanut ihan selvästikin, kun tämä tiivistö on nyt niillä sijoillaan, kun mä tuon kannen nostin. Nämä kaksi on ollut kohillaan. Tuossahan ei ollut pultti ollenkaan, vaan siinä on tuo liitännän paikka. Se on täältä vuotanut ilmaa ja täältä. Kyllä on taas sitten semmoinen viritys, että huhhuh. Ihmettelin, että minkä takia tämä tiiviste täältä roikkuu ulkona. Silloin luulin, että tämä on niin jälkeenpäin tämä reikä tähän tehty, mutta sehän onkin pultin paikka ollut. Mä en kyllä ymmärrä näitä virityksiä. Käsittämätön juttu. Miksi on jäänyt? Miten noin huolimattomasti on voitu laittaa? Tämä on kuitenkin silleen, että tämä ei ole mikään niin kuin silleen, että kyllä näkee hyvin silmin, että se tiivistä ei ollut paikalla, että se on mitään edessä edes. En ymmärrä. No. Sitten meni ääni taas kun aivasta. Joo, mä tässä valmistelen. Mun täytyy yrittää noita ketjuja etsiä.
Joo, oli tässäkin suunnitelmassa taas yksi aukkokohta. Mun täytyy toi laatikko nyt saada niin, että se jää laittaa tonne tanko. Se jää tuohon sitten roikkumaan, että mä saan työnnetty tätä runkoa taaksepäin. Toi tommonen hytkyttäminen. Sen verran painoa, että pienikin epätasaisuus tässä lattiassa, niin se tekee tuosta semmoinen, että joutuu niin kuin nykimään ja se ei ole kauhean hyvä. Tänelle ylimääräinen hytkytys siinä. Mä en niitä toisia ketjuja löytänyt mistään, niin mä laitoin siihen silleen sitten tuon köyden, että ketju oli löysä ja kiristin köyden, kun köysi vähän venyy, niin on nyt aika lailla tasapainossa, mutta yritän välttää tuota turhaa nykimistä. Rengas on mennyt silleen, että se on tuolta löysä. Tai siis nyt se ei ole pyöreä. Täytyy hakea tuota lavaa. Ne on peräkärryssä haineille vähän isompi lava siihen. Joo. Kunkaan tuo lava mahtaa kestää. Kun se tulee... Joo, mä kokeilen ensin, jos rupeaa taipuu, niin... No ei se kyllä kestä, mutta... Täytyy sitten laittaa apupuita siihen, niin tasaa sitä... Jakaa sitä painoa. Kokeillaan nyt ensin. Lasketaan vähän alemmas. Voisi siihen laittaa toisenkin lavan, niin... Katsotaan nyt.
On. Vaimo tekee Kalliolla hommia. Ja... Joo, nyt täytyy hakea siihen. Jaha, sieltä tulee taas vettä. Ja... Niin, sä sitten ei ole tytänyt mua sellaisesi. Täytyy siihen varmaan hakea lisää puuta väliin. No mihin mä sen tunkkasin? Vuos. Nyt se makaa lavojen päällä. Ei kaadu. Sitten kun mä nostan sen tosta pois, niin tuota laskee maahan, niin toi antaa lisätukea sitten tuo
paine kohdistuu myös tuonne alemmaksi. Siinä onkin sitten taas temppu, että mä saan sen tuosta pois. Tuskohan vaimo nostaa mukaan tuon lavan. Ei vaan, joo. Se täytyy saada sitten tonne. Jos ei tänään, niin sitten ensi viikolla. Niin. Nyt se pitäisi liikkua tässä. Turvallisemmin kokeilla. On se siltikin vielä vaikea liikutella, mutta pystyy sitten viemään tonne oven suulle sitten, niin saa Bobcatin trukkipiikeillä sen sitten nostettu pois siitä, vietyy pressu päälle ja viedä se tonne ulos sitten. Joo, oli siinä miettimistä, että saa se sille turvallisen oloisesti kiinni tässä. Vaimo täällä puurastanut. Joo, tääkin aika liaju. Tää on tosi liaju. Salaoja. Koskee veden sitten tonne. Tähän tulee kun tää on tämmönen syvennys, tähän tulee ruusu pensas. Tuohon tulee nyt multaa ensin. Niin. Ja sitten tulee. Ja sitten kun se vesi seisoo tuolla, niin se täytyy sitten ohjata pois sieltä. Niin, toi vähän puske. Tuossa on nyt männyn taimikin. Että multaa siihen tulee ja sitten vasta toi ruusu tulee. Kato. No. Ja kaivaa se pois lapiolla siitä. Tämä sen takia, kun tämä kesällähän tuo suu, aikaisemmin kesällähän toi päätettiin, että tuodaan toi ruusupensas tuohon. Joo, ja toi täytyy siivota tuolta järjestelmään. Niin. Toivottavasti toi nyt riittää. Tähän saattaa tänään tulla jotain. Saamme nähdä, tuleeko vai eikö tuu. Tai sitten ensi viikolla. Niin, meinas jo eilen tulla, mutta kun ei me oltu paikalla. Tai oltihan me, mutta... Se on nyt kahvin aina. Se on jotain mullistavaa taas. No, jos ei tänään, niin huomenna sitten. Pressun laitan päälle sitten, kun saa sen tuonne vähän väljemmästi. Niin tuossa on vähän ahdas väli. No, saa sitten tänne päin. Saasin tuon kohdille, niin mä tuon oven kautta yritän saada tuon sitten ulos. Katsotaan nyt sitten, miten tässä käy. Thank you.
kerran pärjäät siinä. Joo. Okei. Nyt se tulee tapa. Painava. Joo. Mä avaan oven ja sit mä vähän ruskuttelen suojaöljyä siihen rasvattomiin paikkoihin ja pressu päälle. Niin saa sen köysisaajar siihen. Ketjun otin jo pois. Se jää tietysti sitten odottelemaan omaa vuoronsa joskus. Siitähän se lähtee, tulla laittaa rengas tuohon vielä tälle puolelle suojaksi. Ja tuo pressu ihan riittänyt, mutta se on nyt siinä se ja tänään saisi vielä tuon vaaralaatikon tuosta pois, niin kun se ei ole siinä nyt mitenkään turvallisen oloisesti. Joo.